Tervetuloa jälleen Café Raamatun pariin. Minun nimeni on Leif Nummela ja vieraana tänään Café Raamatussa on lääkäri Pekka Reinikainen. Tervetuloa. Kiitos. Me puhumme jälleen täällä luomisesta ja me puhumme evoluutiosta. Ja meidän aiheemme on tänään evoluutio vai rappeutuminen. Ihmisillähän on maailmankatsomus jokaisella, vaikka ei olisi edes ajatellut sitä. Ja evoluution maailmankatsomus, mikä se oikeastaan on? No, evoluutio on sellainen maailmankatsomus, että kun Raamatussa sanotaan, että alussa Jumala loi taivaan ja maan, niin evolutionisti sanoo, että alussa loi vetyatomi taivaan ja maan. Eli se on puhtaasti materialistinen, ateistinen maailmankaikkeus, joka ehdottomasti sulkee Jumalan pois. Eli sattuman ja valinnan uskonto. Kristityt uskovat, että hyvä Jumala loi tämän maailmankaikkeuden. Sitten tapahtui jotain hirvittävää. Eli syntiin lankeemus, josta alkoi nykyisen kaltainen rappeutuminen ja villinlännen meininki. Mutta meillä on toivo. Meillä on toivo uusista taivaasta ja uudesta maasta, jonka Jumala luo, johon olemme matkalla pois täältä väkivallan ja kuoleman maailmasta. Tässä on se ero ja se on suuri. Sinä olet, Pekka, vuosia pitänyt esillä sitä, että itse asiassa evoluutio ei ole uskottava maailmankatsomus ja vaihtoehto. Mainitse joitakin syitä, miksi evoluution maailmankatsomus ja se kuva meidän olemassaolomme historiasta, minkä se antaa, ei ole uskottava. No, valitettavasti itselleni se aikanaan oli pelottavan uskottava, koska mä olen taustaltani tereksenluja ateisti, joka uskoin ehdottomasti evoluutioon. Ja elämä oli tuhoisaa, koska ajattelin, että kun täällä nyt sattumalta ollaan, niin otetaan kaikki ilo irti elämästä. Eli 2 askia tupakkaa päivässä, 5 kolpakkoa olutta ja elämä yhtä hurlum heitä. Mä olisin kuollut varmaan 20 vuotta sitten, jos mä olisin jatkanut tällaista hällä väliä tyyliä, kunnes törmäsin akateemisessa maailmassa erääseen juutalaiskristittyyn biokemistiin, joka opetti minulla, että hyvä veli, että ateismi lepää hyvin huteralla pohjalla. Ja siitä lähti semmoinen tapahtumasarja, joka johti siihen, että tulin tuntemaan Jeesuksen, joka on luonut kaiken. Eli kyllä sillä on valtava merkitys elämäntyylille, ainakin minun kohdallani oli, ja näyttää siltä, että valitettavan monen kohdalla nykyään, koska elämä on mennyt tarkoituksettomuuteen omissa potilaissani näin vuosi vuodelta enemmän ja enemmän itsetuhokäyttäytymistä, masennusta, loppuun palamista, jonkinlaista epätoivoa. Siitäkin huolimatta, että hyvinvointi on noussut koko ajan, niin pahoinvointi nousee vielä nopeammin, kun ei ole oikeastaan mitään, miksi elää ja millään ei ole mitään tarkoitusta. Kyllä tämä teema on tavattoman keskeinen ja tärkeä. Nuorten keskuudessahan tämä on jo saanut todella vakavat mittasuhteet, koska on paljon nuoria, jotka niin kuin oivaltavat, että jos elämä on vain sattumaa ja sillä ei ole mitään merkitystä, tarkoitusta, miksi minä olen täällä, niin millään ei ole silloin myöskään mitään väliä. No ei, ystäväni kertoi minulle eräästä koulupojasta, joka oli kirjoittanut hänelle hyvin tunnetulle suomalaiselle henkilölle, että hän on rakentanut itselleen maailmankuvan opetuksen perusteella, mitä saa biologiassa, luonto-ohjelmista. Niin hän on huomannut, että eihän millään oikeastaan ole mitään väliä, että se on ihan sama, kuoleeks hän tänään vai elääks hän 50-vuotiaaksi, että hällä väliä. Ja tällainen epätoivon maailmankuva on surullinen, vaarallinen. Se johtaa päihteiden väärinkäyttöön, huumeiden väärinkäyttöön, elämän pirstoutumiseen ja hajalle menoon. Ei enää rakasteta lähimmäistä. Kristinuskohan on selkeä, rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseäsi. Jos me noudatamme tätä, niin emme me tee mitään pahaa silloin lähimmäiselle. Ja ennen kaikkea meillä on tulevaisuuden toivo. Me ymmärretään, miksi
uutiset televisiossa on niin kamalat kuin ne on ja miksi tapahtuu niin hirveitä asioita. Tämä on langennut maailma. Mutta me ymmärrämme myös, että tässä ei ole kaikki, vaan parhaat päivämme ovat edessäpäin. Menemme kohti iankaikkista kotiamme, joihin me kuulumme ja josta olemme lähtöisin. Verrataan vähän näitä näkemyksiä keskenään. Siis evoluutiossa kaikki lähtee siitä, ainakin maapallolla sitten siitä alkuliemestä ja sitten pikkuhiljaa tullaan tähän. Mutta kristinuskossa on aivan toisia, Raamatussa on aivan toinen näkemys. Joo, hyvä Jumalahan loi maailman, sen hän näkee kaikesta maailmankaikkeuden rakenteesta, aineiden ominaisuuksista, solujen ominaisuuksista. Kaikkiaan huutaa made in heaven, tehty taivaassa. Vieläkin tässä langenneessa maailmassa hyvä Jumala loi paratiisiin ihanteellisen maailman, jossa sai nauttia paratiisin hedelmistä ja varmasti silittää leijonaa. Mutta sielläkin ihminen lankesi houkutukseen olla ikään kuin Jumala. Sieluvihollinen sanoi ihmiselle, että jos syöt tuosta puusta, niin sinusta tulee niin kuin Jumala. Se oli liian suuri houkutus. Ja ei uskottu Jumalan sanaa silloinkaan, kun Jumala sanoi, että älkää syökö tuosta puusta. Kaikki lähti siitä, kun ei uskottu Jumalan sanaa. Ihan samalla lailla kuin liberaaliteologiassa nykyään ei uskota, että Raamattu on Jumalan sanaa ja sitten rupeaa kaikki menemään pieleen. Maailma oli luotu. Jumala totesi, tulos on sangen hyvä. Tämä vanhassa käännöksessä, uudesta käännöksestä sangen hyvä on poistettu. Mutta hyvä oli kuitenkin. Hyvä oli. Niin Jumala loi täydellisen ihmisen, täydelliset geenit, virheettömät geenit. Sitten tuli tämä murhenäytelmä, syntiinlankeemus ja kuolema astui kuvioihin, koska tämän syntiinlangeneen maailman on kuoltava, sen on tuhouduttava, koska muutenhan synti eläisi iankaikkisesti. Tämä loppuu. Alussa Jumala loi, sitten tulee loppu, niin kuin Raamattu toteaa. Mehän näemme tämän syntiinlankeemuksen arvet kaikkialla. Me näemme, että täydelliseksi luotuun ihmisen geenistöön on tullut näitä sairauksia, rappeutumaan aiheutuvia mutaatioita. Kaikki rappeutuu. Täällähän kaikki kuolee sukupuuttoon. Ei täällä mitään uusia lajeja ilmesty. Tämän keskustelun aikana on kuollut 100 lajia sukupuuttoon. Yhtään uutta ei ole tullut. Mehän nähdään se myös fossiileista, että kun on löydetty ensimmäiset fossiilit monisoluisista eläimistä, siis aivan ensimmäiset, monestakin paikasta, Burgers, Shaleista, Kiinasta nyt viime aikoina, niin on todettu, että professori Stephen Jay Gouldin mukaan, joka on alan paras asiantuntija, on todettu, että kun niitä löydetään, niin siellä on 100 semmoista rakennetyyppiä. Heti löytyy kättelyssä 100 rakennetyyppiä, kun luomisesta nähdään jotakin jälkiä. Eli nehän pitäisi olla, jos evoluutio pitäisi paikkansa, niin nehän pitäisi olla hyvin alkeellisia ne ensimmäiset, jotka löytyy. Siellä pitäisi olla yksi rakennetyyppi ja sitten rakennetyyppien lisääntyä. Mutta heti kun jotakin löydetään, monisoluisia eläimiä, heti löytyy 100 rakennetyyppiä. Näistä valmiiksi kehittyneet. Täysin valmiit. Näistä 100 rakennetyypistä ei ole jäljellä kuin 20-30 hiukan luokittelusta riippuen. Tämä Stephen Jay Gouldin mukaan, joka on marxilainen ateisti ja alan paras asiantuntija, jo edesmennyt professori Suomessakin luennoinut. Eli me näemme kaikkialta muun muassa tästä, että luomisessa on luotu valtavan rikas monipuolinen rakennetyypistö, 100 erilaista rakennetta. Niistä on tuhoutunut ja rappeutunut 70-80. Jäljellä on se, mitä on. Tietysti kun Jumala loi nämä rakennetyypit, luokat, lahkot, heimot niin kuin luokituksen mukaan, niin hän loi esimerkiksi heimotasolla, sanotaan vaikkapa koiraeläimet. Niin koiraeläimistä, jos siinä kantaisä on susi, niin siitähän me saamme sakaalin, ketun, kaikki 300 koirarotua. Niin se on niin rikas se Jumalan luoma heimo, tai että siitä saadaan niin kuin kaikki variaatiota irti. Joo. Ja siinä on myös se rikkaus, että saadaan kaikkiin niin kuin ekologisiin oloihin passaavat
eläimet. Tässähän on sellainen, eikö olekin sellainen väärinkäsitys joskus, kun ajatellaan, että ne, jotka eivät usko evoluutiota, ne eivät niin kuin usko minkäänlaiseen variaatioon, mutta siitähän ei ole kysymys. Mehän uskomme variaatioon. Totta kai, koska se on ilmiselvää ja niin. Me tiedämme, että se on näin. Ja me tiedämme myös, että ajattele, miten nerokas luojan pitää olla, että kun hän loi yhden susiparin, jos käytetään tällaista ilmaisua, niin hän loi siihen niin kuin potentiaalin, mahdollisuuden ottaa sieltä kaikki sakaalit, ketut ja 300 koiraa, mäyräkoiret ja villakoiret ja kaikki, niin Jumala oli varmaan hauskaa. Hän on luonut koiran meidän seuraksemme ja iloksemme. Mutta siitä ei mennä yli toiseen. Niin, ei koirasta saa kissaa. Niin. Että se on semmoinen ympyrä, jonka sisällä tapahtuu tätä muuntelua. Ja se on sitä Jumalan viisautta ja rikkautta, koska näin voidaan saada myös eri maapallon olosuhteisiin sopivia eläimiä. Kyllähän Jumala tietysti tiesi kaiken. Hän tiesi, että ihminen tulee lankeamaan. Hän tiesi, mitä tulee tapahtumaan. Hän tiesi, että paratiisi aikanaan, jossa oli kaunista, turvallista, lämmintä, hienoa, tulisi tuhoutumaan vedenpaisumuksessa. Raamattu on hyvin selkeä tässä. Paratiisissa ei kuvata mitään myrskyjä, eikä lumisateita, eikä tuulia, koska se oli niin kuin kasvihuone. Ei siellä semmoisia ollut. Mä kuvaan tätä asiaa tässä 20 vuotta sitten kirjoittamassani kirjassa Unohdettu Genesis, joka on nykyään loppuun myyty, että minkälaista se oli ja mitä sitten tapahtui, kun tuli vedenpaisumus. Vedenpaisumuksessahan todetaan, että kaikki maapallon mantereella oleva elämä tuhoutui. Ja jos täällä on joskus ollut valtava vedenpaisumus, missä vedet on mennyt yli kaikkien vuorien, siis kilometrien paksuiset vesimassat, joka on kestänyt niin kuin vajaan vuoden, niin silloin meidän pitää esittää itsellemme tärkeä kysymys, että jos tämmöinen on tapahtunut, onko siitä minkäänlaisia todisteita jäljellä? Aivan. Eikö silloin, jos tämä on tapahtunut, pitäisi olla kaikkialla satojen metrien paksuisia kerrostumia, johon on äkisti hautautunut miljardeja eläimiä ja kasveja. Hyvin erilaisia. Mm. Ja vastaus on, että juuri tämä on se, mitä me löydämme. Eli aina 1800-luvulle asti koko tiedemaailma oli ilman muuta sitä mieltä, että nämä kerroskivilajit, joita on kaikkialla maailmassa, ei Suomessa tosin, koska jääkausi on meillä sen estänyt, niin ne olivat todisteita vedenpaisumuksesta. Ja sitähän ne ovat vieläkin, koska näiden kerrostumien välillä ei ole mitään pinnan kulumaa, eli eroosiota. Mä olin itse käynyt Grand Canyonissa USA:ssa, missä nähdään tämmöinen valtavan hieno kerrostumasarja 1,5 kilometrin korkeudelta, niin kuin ihan kambrikaudelta, siis varhaisimmalta kaudelta, niin kaikki nämä, ne on niin kuin täytekakun kerrokset näin kauniisti päällekkäin. Ja siinä on satoja miljoonia vuosia, niin nyt voisi kysyä, että jos tästä kerroksesta, joka on tässä niin kuin hieno levyt pinossa, niin on tuohon 100 miljoonaa vuotta, niin missä se on se pinnan kuluminen, mitä 100 miljoonaa vuoden aikana olisi pitänyt siinä välissä tapahtua, koska mehän tiedämme, että erosiohan on valtava. Niin tästä näkee heti, että ne on hyvin nopeasti kasautunut toinen toisensa päälle niin kuin vedenpaisumuksessa. Se on aivan selvä asia. Ja sieltä löytyneet fossiilit edustaa aina kulloinkin hautautuneita ekologisia kokonaisuuksia. Sekin näkyy siitä selvästi. Sitten näistä fossiileista näkyy vielä yksi mielenkiintoinen seikka, johon mä olen kiinnittänyt huomiota tässä kirjassani Dinosaurusten arvoitus ja Raamattu. Sieltä on nykyään löytynyt useitakin dinosauruksen kivettymiä, joista on todettu ensinnäkin, että kun niitä mentiin kaivamaan Montanasta, paikka on nimeltä Hell's Creek, eli helvetin rotko, aika karmea nimi, niin sinne pääsee vain helikopterilla, niin ne meni sinne, niin ne kaivoi tällaisen ison Tyrannosaurus Rexin fossiilin esiin, josta tuossakin on kuvaa. Niin se, mikä kiinnitti huomiota, on, että tämä haisi mädältä. Ja Jack Horner sanoi, joka on erikoistunut näihin fossiileihin nimenomaan tuolla Hell's Creekissä, eli helvetin rotkossa, niin hän sanoi, että
kaikki helvetin rotkon fossiilit haisevat mädältä. Ja miksi ne haisevat mädältä? Sen takia, kun ne on mätiä. Ja siellä oli erittäin iso alaraajan luu, joka oli niin iso, ettei se mahtunut helikopteriin. Joutui panemaan sen poikki, että jos saanut sen kuljetettua sieltä pois, niin siinä kiinnitti huomiota, että tämähän on ihan niin kuin moderni luuta. Sitten ne tutki sitä ja se oli niin kuin vanhaa mätää luuta, ei siis kivettynyttä luuta. Eli se ei voi olla hirvittävä vanha? Ei, se voi olla vanha. Sitten nämä teki silleen viisaasti, että ne laittoi sen luun semmoiseen liuokseen, joka liuotti sen luun pois, niin jäi kaikki pehmyt kudokset jäljelleen. Todettiin, että siellä pehmyt kudoksissa on muun muassa nähtävissä verisoluja verisuonteen sisällä. Se kudos oli elastista. Sitä voitiin venyttää niin kuin purukumia. Se venytälle. Siinä oli elastiinin nimistä valkuaisainetta jäljellä, joka teki tämän. Se kuivattiin, kostutettiin, venytettiin, kuivattiin, kostutettiin, venytettiin. Se oli kuin purukumi. Ja tämän jälkeen heräsi kysymys, että kuinka vanhaa tämä on? Koska jos maaperässä on tällainen venyvä valkuaine, niin se on niin kuin hampurilainen siellä bakteereille. Maaperähän vilisee, kuhisee bakteereita ja kosteutta. Bakteerit syö sen hampurilaisen oitis. Eli kas kummaa, kun ne ei ollut 80 miljoonaa vuoteen syönyt sitä hampurilaista sieltä. No siitä syystä, että se ei ole niin vanha. Se on joitakin tuhansia vuosia vanha. Sehän on selvä asia. Eli nyt tuli ongelma, koska tämä helvetin rotkon kerrostuma oli ajoitettu 80 miljoonaa vuotta vanhaksi. Millä perusteella? Sillä perusteella, että evoluutioteorian mukaan tämän näköiset Tyrannosaurus rexit elivät 80 miljoonaa vuotta sitten, niin silloin kerrostuma on 80 miljoonaa vuotta vanha. No okei, jos me toteamme, että tämä kuoli 2000 vuotta sitten, niin koko tämä geologinen iänmääritys näille kerroskivilajisarjoille kaatuu niin, että kolina käy. Ja tämä löydös kumoaa koko evoluutioteoriaan ja tämä on erittäin niin kuin kiusallinen juttu, varsinkin kun tämä ei ole ainoa. Miten tätä on pyritty sitten selittämään? No nyt on kuumeisesti kehitetty erilaisia teorioita, millä voitaisiin niin kuin osoittaa, että tämmöiset kudokset, siis maassa olevat hampurilaiset, jotka bakteerit heti ahmii, niin miten ne voisikaan säilyä 80 miljoonaa vuotta, mutta se on humpuukia. Minulla on tässä mukana tällainen aika tuore toinen samantyyppinen mielenkiintoinen artikkeli, jossa kerrotaan sellaisista miljoonavuotiaasta bakteerista, joka heräsi eloon. Tämä on aika hauska juttu, että tämä on Tekniikka- ja talouslehdessä 9. päivä elokuuta viime vuonna 2007. Tässä todetaan, että miljoonavuotias bakteeri heräsi eloon, eli jäätiköiden uumenissa pakastuneet bakteerit säilyvät elinkelpoisina noin miljoona vuotta ja jopa 8 miljoonan vuoden ikäiset bakteerit osoittavat elomerkkejä. Tämähän on humpuukia. Jokainen, joka on biokemiaa opiskellut yliopistotasolla, tietää, että bakteeritkin toimivat valkuaisaineista koostuvien koneiden eli entsyymien avulla. Tämä valkuaisainekone tuhoutuu noin 400 vuodessa johtuen siitä, että sen rakenneosat, aminohapot, vääntyvät väärään muotoon niin, että se kone ei enää toimi. Tämänhän me tiedämme, se on tosiasia, mutta tällaiset kirjoittelijat niin todennäköisesti eivät ole koskaan kuulleetkaan tämmöisestä biokemiallisesta tosiasiasta, tai sitten heiltä menevät niin sanotusti puurot ja vellit sekaisin, kun he löytävät napajään uumenista 8 miljoonaa vuotta vanhaa bakteeria ja herättävät sen henkiin. Näinhän ei ole vaan se. Muuten jouduttaisiin myöntämään, että se ei ole niin vanhaa. Aivan. Tässä on mainio esimerkki tässä Luominen-lehdessä sellaisesta lentolaivueesta, joka joutui lumimyrskyn takia laskeutumaan Grönlantiin, kun bensa loppui. Ja ne laskeutui sinne jäätikölle ja jätti koneet sinne ja lähti pois. Nyt sitten toisen maailmansodan jälkeen joku muisti, että siellähän on nämä koneet, että käydään hakemassa ne pois. Se henkilö, joka kävi hakemassa näitä koneita, niin sanoi, että otetaan tuommoiset
lumiharjat mukaan. Eihän meidän tarvitse kuin harjata se lumi, mikä on siihen päälle satanut, ja panna bensaa tankkiin ja lentää ne takaisin. Ne meni siihen paikalle, koneita ei näkynyt missään. Ne löysi ne koneet, siinä oli 75 metriä jäätä päällä. Eli näin nopeasti ne jäätiköt syntyy, että ei sieltä porata mitään. Mistä tuota lehteä muuten saa? Tän voi tilata netistä luominen.fi nettiosoitteesta löytyy. Luominen.fi. Joo. On erittäin hyvä lehti, jossa on lyhyesti tällaisia hyviä perusteluja sille, että voidaan kriittisesti arvioida tuota kehitysoppia, mitä meille joka paikasta syötetään. Eli jos mennään vielä tuohon rappeutumiseen ja tuohon, niin jos ajatellaan vaikkapa ihmistä, niin kristillisen näkemyksen mukaan hänessä pitäisi näkyä luomisen jäljet, mutta sitten pitäisi näkyä myös se rappeutuminen. Luominenhan meissä näkyy sillä, että me toimitaan vielä ja tämä ihmisrobotti on kymmenien tuhansien yhteensopivien bio-ohjelmien yhteensovitettu kokonaisuus, niin siitä näkyy se luominen, että sinäkin varmaan kärsit tuosta närästysvaivasta, niin kuten tässä puhuimme, että joudut ottamaan närästyslääkettä, jotta voisit puhua, mikä on yleinen vaiva, kun vatsahapot menee tänne kurkkuun, niin siellä on 3 miljoonaa kertaa enemmän happoa sun vatsalaukussa kuin sun veressäsi. Täällä on tällainen systeemi, joka tekee sitä happoa mahaa ja sen takia, että sun pihvi, minkä sä tuossa iltapäivällä söit, niin se sulaisi. Niin, muuten se olisi siellä kokonaisena. Mutta minkä takia, kun sä laitat sinne valtavaan happoon sen pihviin, niin se pihvi sulaa, mutta minkä takia sun mahalaukku se ei sulaa? No siihen on taas Jumala laittanut sellaiset solut, jotka erittää sellaista limaa, joka estää sen. Sitten kun se mahalaukku ruiskuttaa sen hapon tuonne pohjukassuoleen, niin siellä on taas vastaanottamassa semmoisia aineita, jotka neutraloi, eli estää sen hapon tekemästä sinne pohjukaissuolen haavaa. Ja ajattelee, että se ero on 3 miljoonaa kertainen vatsalaukun sisällön ja veren pitoisuuden välillä. No kaikki tämä oli vain pieni esimerkki siitä ihmisestä, niin kertoo siitä, että ihminen on suunniteltu, koska eihän, jos tämä systeemi, joka tekee mahanesteen näin happamaksi, niin jos piti sitten odottaa 1 000 000 vuotta, että kehittyy se limaa erittävä sulkko, niin tämähän ei toimi. Se olisi hyvin kivuliasta odotusta. Joo, kyllähän tämä luojasta kertoo, mutta me näemme siis ihmisestä, että se on made in heaven. Se on kaikissa geeneissä. Me näemme myös, että meillä on kaikilla ollut sama äiti. Se näkyy tutkimalla solun voimalaitosta mitokondriota, joka aina perintyy äidiltä lapselle. Näemme, että kaikilla on ollut sama äiti. Tutkimalla miehen Y-kromosomia me näemme, että kaikilla on ollut sama isä. Tutkimalla ihmisten kromosomia me näemme, että ne on aivan samanlaisia veljiä ja sisaria. Tästä on jouduttu tekemään se johtopäätös, että joitakin aikoja sitten koko ihmiskunta on tuhoutunut, 8 ihmistä on säilynyt hengissä ja me polveudumme kaikki näistä 8 ihmisestä. Eli ihmiskunta on mennyt pullonkaulan läpi. Nooan tulva. Niin. Nooan tulvassa sikäläinen, silloinen ihmiskunta, ehkä noin 1 miljardi, kaikki kuolivat, 8 säilyi hengissä. Me olemme kaikki näiden 8 jälkeläisiä. Kaikki eurooppalaiset on geenitutkimuksessa 10 kantaisän jälkeläisiä. Katsotaan Raamatusta, Jaafetin 10 poikaa, se on siinä. Eli kaikki on juuri niin kuin Raamatussa on kirjoitettu. Tämä on erittäin paha ongelma, tämä pullonkaula juttu, kun se selvisi, että mehän ollaan kaikki veljiä. Ei ole mustaa rotua, ei keltaista rotua. Kaikki me ollaan veljiä. Todella lähellä toisiaan. Raamatun mukaan ei ole mitään rotujen välistä eroa tässä mielessä, että toinen olisi ylempänä kuin toinen milloinkaan. Ja ajattelee, että vain 350 sukupolvea erottaa sinut ja minut Aadamista. Näin lähellä se on. Ja tämän verran ihmiskunta on kestänyt tätä valtavaa syntilankemuksesta alkanutta mutaatioiden ja rappeutumien painetta. Tässä me olemme nyt 30 000 geneettistä sairautta todennäköisesti, 6 000 on jo löydetty. Miehet aivan sukupuuton partaalla. Y-kromosomin 1 000 geenistä toimii enää 78. Loppu on lähellä ja se on rappeutumista.
Jumalan armo on, että tässä yleensä vielä toimitaan. Eli koko luomakunta julistaa sitä, että Raamattu on totta, on hyvä Jumala. Hyvä Jumala on luonut kaiken täydelliseksi. On tapahtunut syntiin lankemus. On tapahtunut Nooan tulva. Me olemme nyt tässä matkalla kohti maailman, tämän luodun maailman, langeneen maailman loppua. Kaikki sopii kohdalleen. Kaikki sopii Raamattuun. Mikään ei sovi evoluutioon, koska eihän mikään luotu, mikään evoluution kautta luotu olisi voinut kehittyä yhtään mihinkään suuntaan, koska siinä se oleva luotu informaatio häviää koko ajan huimaa vauhtia. Ja yksikään mutaatio, eli painovirhe tämmöiseen tiedostoon, niin ei tuota mitään muuta kuin olemassa olevan tiedoston rappeutumista. Vaikka se välillisesti, vaikka otetaan joku koira, jolta mutaatio pudottaisi karvat pois tropiikissa niin, että se koira pärjäisi siellä ilman karvoja paremmin, niin sitten jos rupeaisi sataa lunta, niin sehän kuolisi, koska sillä ei ole enää sitä geeniä, joka palauttaisi ne karvat. Mm. Et kaikki tämmöisetkin hetkellisesti hyödylliset mutaatiot pitkässä juoksussa, ne on haitallisia. Eli evoluution mekanismi ei tuota mitään uutta rakennetyyppiä eikä ominaisuutta. Eli koko luomakunta todistaa, suorastaan huutaa luojasta. Kyllä, ja kaikki myös osoittaa, että Raamattu on totta. On ollut luominen, on ollut paratiisi, on ollut syntiinlankemus, on ollut Nooan tulva. Siitä me näemme merkit tuolla kerroskivilajeissa. Ja nyt olemme tässä maailmanajassa. Ja on erittäin jännittävää elää tänä päivänä, kun me saamme kaiken tämän, niin kuin meidän silmämme ikään kuin avataan niille, jotka haluavat nähdä, niin saavat nähdä, että Raamattu on totta. Kiitos Pekka Reinikainen. Niille, jotka haluavat nähdä, Raamattu on totta. Kaikki puhuu sen puolesta. On olemassa suuri luoja Jumala. Me olemme langenneet pois hänen yhteydestään. Mutta koko Raamattu todistaa, että voimme palata hänen yhteyteensä. Hän on meitä jokaista lähellä ja kuulee meidän rukouksemme. Tähän Jumalan luomaan todellisuuteen siunattua viikkoa. Sinulle kiitos, kun olit mukana Cafe Raamatussa, ja tervetuloa jälleen viikon päästä. We'll be right back.